entistä enemmän, kun lavalle tulee Minetit. Eilisen autokilpailun jälkeen seniorisarjassa tämä joukkue on toisena, vain 0,05 pistettä Espressian Venäjäsjoukkueen perässä. Viime vuonna hävisi maailmanmestaruuden samalla erolla. Eilen täydellinen suoritus. Nyt peukut pystyyn. Nautitaan Jean Sibeliuksen Finlandiasta ja sinivaloisista Mineteistä. Yleisö räjähtää antamaan suosionosoituksensa Mineteille ja yleisö nousee täällä jäähallissa seisomaan. Mieletön tunnelma, täpötäysi katsomoja. Voiko tätä paremmin enää suoritus mennä MM-kisojen finaalissa? Tampereen voimistelijoiden Minetit, vuoden 2015 maailmanmestari, viime vuoden hopeajoukkue ja viime vuoden Euroopan mestari. Titta Heikkilä, Teija Kukkala valmentavat ja tämän Suomi 100-henkisen koreografian oli tehnyt Anton Laine. Upea suoritus. Kyllä. Joukkue onnistui tekemään sekä alkukilpailussa että finaalissa puhtaan